lähti heti pyörimään ja minä yritin juosta sen mukana vaan niin pitkään kuin jaksoin ja aina varmasti putosi ensimmäisenä kesänä kyllä, että ikinä ei tarvinnut hypätä sieltä pois, että aina putosi. Että tätä ei kannata luovuttaa, vaikka ensimmäisenä kesänä ei tukki rauhoituskaan, niin se seuraavana kesänä. Joo, se on, että ensimmäinen kesä kun seisoo siinä puussa. Niin kyllä. Ja sitten ajattelin, että pitää lähteä liikkeelle. Kyllä se on tärkeää, että jos pystyt vaan seisomaan, että joku toinen tekee vaikka töitä siinä ja itse vaan seisot. Sitten kun lähtee liikkeelle, niin painopiste muuttuu. Se kevenee ja puu on semmoinen ovela. Se on vähän ovelan tuntunut, että siinä pitäisi se liike vaan pystyä tekemään, ikään kuin puu ei tietäisi sitä, että se tekee jotain. Joo. Mikä on hieno numero 189, olepa hyvä. Huippunumero. Hyvä sitten Mirja. Ai niin, anna. Lähtöön. Mä voitais 10 minuuttia. Monesko kerta Vaarilaissa juokset? Mulla on varmaan niin äläpä nyt 3. Onko tämä 6. kerta? Oho. Joo. 6. kerta. Nyt on hyvät kannustusjoukot mukana. Ja yksi voittopytty on taskussa. Mikä sarja oli? Kuntosarja. Kuntosarja, joo. Käylän kympin kuntosarja. Joo. Ja Vertillä tavoitteena alle tuntiin. Mikä on sun tavoite? Mulla on alle 50. Oho, mulla on tunti 5. Tunti 5. Se on kova. Se on. Mulla on tunti 35. Se on hyvä. Mulla meni viime vuonna tunti 30. Joo. Askel, taka-askel, askel, askel, taka-askel. Viejillä vasen, oikea, taka-askel. Vasen, oikea, taka-askel. Silloin uskon, että aina meille hintamme tuntia, että toisiamme tavataan, vanhan peräjän. Silloin sinua. Katse kaikkikaan. Tässä alkaa pitää. Väki kiertää oppia. Kun kiertävät tähdet taivassa radoillaan. Tästä yli. No niin, se on ihan vapaa sulla sitten. Voit aina kerrota tätä kissaa, kun kuuluu suunnistettiin, mutta tässä ei ole. Enkä minä semmosia puhu mitään. No kerrot sen. Minä rupean noitumaan ratamestareita heti tuossa. Moitin vain meitä ihan on. Ratamestarit taas on Niin, epäonnistunut. miksi tämä tästäkin piti vettää ja mikä se on se ensimmäinen tehtävä? Käylän kyläläiset ovat halunneet edesauttaa tätä tukkilaistaitojen ylläpitämistä järjestämällä kisoja vuodesta toiseen jo yli 30 vuotta. Talkootöitä on tehty kisojen onnistumiseksi ja yleisön viihtymiseksi. Järjestelyssä on mukana mukava yhdistelmä kantakäyläläisiä, sekä vanhoja että uusia. Lisäksi meillä on joukoissamme kesävieraita ja mökkiläisiä.
Periaate on ollut, että kaikki talkootöihin halukkaat otetaan mielihyvin vastaan. Näillä voimin kisaradat on saatu kuntoon ja myyntiteltat ovat valmiita palvelemaan. Näin. Minulla on nyt lupa kaikkien järjestelyissä mukana olevien puolesta julistaa vuoden 2024 Käylän tukkilaiskisat avatuiksi. Toivotan kaikille kilpailijoille onnea kisaan! Laitan tosiaan tänne ulos ja sisälle. On tullut, ilta on vasta ei vielä 9:00 ja autoja on pihat täynnä ja sivutiet, kaukalotkin on täynnä. Ei muuta kuin tervetuloa vaan Käylän Korpihoville tanssiin. En oikein uskonut sinne ja toivon olla tyttö tuollainen.